Okei, häviön rangaistus. Maksan vitun kuumassa saunassa. Hell yeah. Meikäläinen on saunamestari, noin oikeesti, mutta mä menen heittää ne löylyt tonne, eli periaatteessa mä käyn tämän rangaistuksen itse myös. Mutta minua haittaa, koska mä tykkään isosta löylystä, joten... Are you ready? Häivätkä snapis, tohtoriin. Mä tiedän, että tää ei tule kauhean paha, kun mä Joonan kanssa on saanut tosi paljon tässä näin pari päivän aikana, niin... Pistetään homma käyntiin. Pistetään homma käyntiin. Vittu tässä ei näy mitään. Ei saatana. Voi olla kyllä, tota joo. Meidän kaikki lämpö menee jutusta. Niin menee. Laita vittu. Seuraavana Max menee kylmään suihkuun, niinku kuuluukin. Lämpimän saunan jälkeen. Let's go! Oi vittu, et sä nyt mun pyyhettä haluu kastella. Me kokonaan. Tää on pyyhettä. Vittu tää on kylmää! Ai saatana on niin kylmä oikein. No niin. Eikä tullut siitä. Joo. Kiitos kaikille. Moro! Moro! Moro, täältä tulee vähän savu. Joo. Kiitti, että katsoit videon. Tässä nyt varmaan näy. Joo, ei vittu näin. Kiitti, että katsoit videon. Jes, kiitti. Nähdään seuraavassa videossa.